Terve vaan sinne ruudun toiselle puolelle. Minä olen Diata ja tämä on kanavaesittely musta. Eli niin, musta kanavaesittely, eli kuka mä olen, mitä mä teen, missä mä teen ja milloin mä teen ja miksi mä teen. No, sitä ehkä tarvitse kertoa, se on mun yksityiskohtainen syy. Mitä? Joo, eli minä olen Diataification. Mä teen Minecraft ja Call of Duty videoita ja satunnaisesti muistakin peleistä videoita ja miksi mä, siis niin mä kuulostan oikeastaan ihan silleen, ihan tosiaiselta, että minä olen Minecraft-videoiden tekijä ja minä teen hussuna uskoja Minecraftin. Joo, eli mä teen sellaisia tarinatuokioita, missä mä kerron mun omia juttuja, ja nyt tää menee paljon nopeasti, ei saa kertoa aina nopeammalla. Joo, eli mä teen Minecraft-videoita ja Call of Duty-videoita ihan simppelisti sanottuna, eli mä olen aika lailla niin kuin miksymättä 100 kertaa parempi, ei mitä. Mitä? Mut joo, eli mitä mä niinku kuvaan? Mä kuvaan periaatteessa aika lailla paljon tarinatuokioita, missä mä kerron mun omia juttuja, ja semmosia vähän erikoisempaa settiä. Mulla oli semmonen sarja on kuin Naisten iskuvinkit, mikä on niinku parodia kaikista tämmöisistä ohjelmista, mistä koitetaan niinku neuvoa ihmisiä, että kuinka olla parisuhteessa, kuinka iskeä ihmisiä ja olla tälleen. Se on vähän niinku parodia siitä silleen, että ei noi oikeasti auta. Eli sitten toinen, mitä mä teen, on tietenkin Call of Duty. Sitä mä en nyt ole niin hirveästi lähiaikoina tehnyt, mutta mä olen tekemään sitä vielä paljon enemmän, kun mä nyt on aikaa vaan tässä. Eli jos pidät tämmöisestä vähän niinku randomimmästä hommasta, niin käy ihmeessä tilaamassa mun kanava nyt. Niin kuin nyt painat sitä nappulaa siitä, menet sinne käymään. Jos olisit kiltti, se olisi tosi mukavasti tehty ja arvostaisin sinua erittäin paljon. Eli jotkut on myös saattanut myös huomata myös, mut myös tuolta Suomiminen puolelta tai MR Mixyn videoista, sillä mä olen esiintynyt niissä aika useasti sekä striimeissä. Eli te olette varmaan ehkä jopa huomannut, mut niin, jos ette ole, niin sitten ei voi mitään. Sitten ette ole huomannut, ja sitten mä oon teille ihan uusi homma, eli mä oon 17-vuotias tubettaja Espoosta, joka on vähän randomimpi kuin normaalisti, ja niin. Ei mulla varmaan tässä ole muuta sanattavaa kuin, että moikka moi ja käykäähän katsomassa mun kanava. Se olisi erittäin jees. Ja tää on nyt tämmönen nopea video vaan, niin päästetään taas teet katsomaan miksi muita hassun hauskoja Minecraft ja Call of Duty-videoita, mitä siltä on. Erityisesti mä näytän Nuke jokaisella aseesta sarjassa, mikä on oikeassa Nukea jokaisella aseella. Niin, se oli sarjasta. Mut hei, ei mulla tässä muuta, että käykääs katsomassa mun kanava ja niin, toivottavasti tykkäätte mun videoista ja niin, muistakaa tilata. Niin.